Mä kyllä löydä täältä mitään. Peruspelaamista heti jumissa jossain. Tuolla ei ollutkaan mitään. Tuo ylhäällä on aika katsoa mielestäni sen verran tarkasti se, että sieltä ei olisi pitänyt jäädä mitään huomaamatta. Mother effer. No, menis nyt siitä sisään. Ei näytä siltä, että saisi hajutettua. Ei toimi lockpickit edelleenkään. Täälläkään ei oo mitään. Tuomme ei yletytä, tänne me ei päästä. Eihän täällä ole mitään missään. Nää ovat on kanssa kiinni. Let's make a run for it. Mennään katsomaan mitä täällä on. Täällä on vaan tää paikka. Moi. Something stir? Lord Builder, guide my hammer. There is some wisdom in thy fear. Tänään kivilläkö ne mua heittelee? I shall smite thee down in the Lord's name. Brothers, he's here. Dodged. No. Ai. Ai. Mä vaan haluan nähdä, että meneekö tänne mikään. Ei tääkään näytä, että tänne menis mitään salareittiä. Se olisi varmaan jo mennyt, jos semmonen ois. Tää nyt ei oo ollenkaan kivaa. Pakkohan tänne nyt on joku salareitti olla. Au. Jos mä pistän nauhoituksen poikki ja vähän kattelen. No niin, vähän tuli selkoa. Näette ton purkin tuolla. Niin se on vissiin siellä se avain. Ja sinne pääsee tästä trick jumppaamalla jotenkin. Tää on kyllä aika tyhmästi tehty, täytyy myöntää. No niin, siitä saadaan purnukka, tai sitten ei, jos feilataan. Voi elämä. Minkä takia tehdä tämmönen?
Seriously. Noniin. Saatiinhan me se sieltä. Old padlock key. Tää menee varmaankin sinne padlockiin. Tämä olisi minun veikkaukseni. Mutta minkä takia pistää se tuonne? Ois pistänyt mieluummin vaikka tänne yläkertaan oikeesti. Se olisi ollut paljon fiksumpi. Niin katsotaan, onko tää oikea paikka sitten. Mä en kattonut yhtään eteenpäin. No, ilmeisesti päästään vaan tähän suuntaan. Wow. Tässä kyllä näyttää olevan vielä nuo tavallaan omat ongelmansa tässäkin pelissä. Josta päästään uimalla johonkin. Onks täällä mitään piilos? Vähän alkaa mietityttää, että on varmaan se oikea suunta. Tuolla on tikkaat johonkin. Mennään nyt kattoo. Mennään vasta sitten uimaan. Mihkäs tämä vie? Tähän. Well, what's the point of that? Aika tyhmä oikoreitti. Tää ei osaa sukeltaa, täytyy myöntää. Niin toivottavasti tää uintireitti veisi meidät sitten sinne kirkolle jotenkin. Koska muuten täytyy myöntää, että mä hirveästi tykkään tästä tehtävästä so far. Ihmeellistä trick-jumppaamista vaaditaan. Tietysti yksi olisi, millä me päästään sitten vartijasta ohittaa on tuo flashbommi. Jos nyt mitään muuta ei keksi. Älä nyt tipu sinne, hyvä ihminen. Missä helvetissä mä oon? Where in the fuck? Where in the bluest balls? Broadheadeja ja jalokiviä. Arkkuun ei päästä ainakaan tosta.
paras olisi johonkin päästä täältä. Tuo jotain vielä. Täällä voisi olla jotain piilotettuna. Verta. Okei. Täällä on ainakin joku paikka. Mennään kattoo, mitä täällä on. Miksi on? Se selittäisi ehkä veren. Mikä? Joku selkäranka. What the fuck? Minkä takia täällä on selkäranka? Ja mä pystyn näitäkin siirtelemään. Jalka. Okei. Siellä ei vissiin mitään sen kummempaa kuin mielestä. Alrighty. Pieni ylimääräinen paikka. Sitten on enää yksi mahdollisuus. Siinä on paras olla se tie sinne pirun katedraaliin. Muuten ei kunnian kukko laula. Wow, hieno graafinen glitchi. Tää näyttää itse asiassa ihan hyvältä. Machine roomi. Näyttää ihan builderien paikalta. Ja kun mä kuulisin askelia. Is that good? Brother Samuel, I did send several acolytes into the streets yestermorn to post more bulletins advertising the miracle of Saint Lucia. Brother Previous did not come back with the smell of alcohol about him. Did come. He doth claim that a drunken man did vomit upon him, but I am certain that he partook himself and did thus break his vows. I have ordered him to clean the walls beneath the privy, to prepare for the Archbishop's visit. It will do him good to smell of honest work for change. Brother Abatius must be reminded to tell the other acolytes to use the other privies in the meantime, and to remember to remove and clean the ladder when Brother Previous doth finish. Okei, se meni tuohon. Tää nyt vähän näyttää siltä tosiaan, että
me oltais oikeassa paikassa. Okei, ainoa tie sitten tänne näin. Paljon ovia. Onks nää niitten vessat tai jotain? Jaha. Taas päästään tähän, että pelien pahin vihollinen on nämä tikapuut. Niin, we are in. Mitä tekee lockpikeille, jos niillä ei voi lockpikata mitään? Tätä pystyy. Hattu. Robin Hood-hattu. Kuulee jonkun. Toivottavasti se ei tuu tänne. Okei, siellä ei vissiin ole mitään muuta. Okei, mitäs me saatiin? En mä jaksa lukea, lukekaa itse. Mikä se näppäin olikaan? Noitten kattelemisiin sitten. I vai L? Cathedral Guards Journal. Tää nyt voitais lukea. It should thus come as no surprise that many of the acolytes that hath been assigned here are uneducated, crass and poorly motivated. They spit, they speak in the vulgar tongue, and they gamble when Reverend Brennard doth sleep. Most indeed do love the Master Builder most sincerely, but they need a great deal of direction in serving him. September 25th. Reverend Brennard doth keep the relic in his private chambers. I didst offer to protect it myself, but the Reverend doth insist that it is well hidden. Okei, eli se on Reverend Brennard, se pitää muistaa. September 27th. Must attend Brother Matthew, who doth oversee the maintenance work. He reports an outside worker did injure himself while manhandling a hammer from the wall of cleansing, and his partner canst not push it along on his own. These unbelievers are most feeble. When I was but an acolyte, I did such work without a serious complaint. Those big hammers are weighty, yes, but a good sustained push and much faith in his goodness is all it takes to do his will. Interesting stuff. Okay.
Meniks toi niinku tänne? Se meni ihan tonne. Sillä on joku avoin. Ei vedetä tuota pois. Ootellaan, että se tulee sieltä. Damn. Nyt voi käydä huonosti. Was this not lit moments ago? God bless and keep thee, Father. Who's creeping around over there? Ei kukaan. Älä musta huolehdi. Ei tässä oo ketään. Se taas mut nähdä. Vedetään tota quick loadi. Mennään äkkiä tonne. Tis not for me to question his will. God bless and keep thee, Father. Amen. Joink ja joink. Worked perfectly. Ei ois paremmin voinut mennä. Nyt vaan, että... Ahaa, se toimi. A note from brother Simon to the most reverend Father Bernard. A few of the acolytes have been casting dice in the... Come out of the shadows. Motherfucker. Että pitikin tulla keskeyttää. No, mun pitää ilmeisesti se sitten Blackjack, kunhan se tulee tänne. Priisti meinas tulla yllättämään meidät. Ja tulikin. I felt it. Eikä se kuollut. Mä teen sen varmuuden vuoksi uudestaan. No nyt se ei ainakaan kuollut. No. Liian läski ei mahdu ovesta ja jalka toiselle puolelle. Onnetonta. Nyt se jalka mukaan siitä. Olikohan tää joku parempikin keino? Noniin. No. Kai se on melko realistista sitten. Nyt luetaan. A few of the acolytes have been casting dice in the back of the nave again. One was even overheard swearing by Fortuna, a pagan goddess,
Something must be done. I recommend putting each one in the sewer, in the screws. 3 or 4 turns should remind them of their vows. To the Reverend Bernard of St. Lucia, hoping the Almighty hath given thee health and prosperity, it hath come to my attention that a number of thy parish continue to practice the pagan ritual of Brigide's blessing, where strips of cloth are left out at night to be blessed by spirits, and then burned the following day to summon love and fertility. This ritual doth promote the worship of false gods, and doth encourage the making and selling of love charms. A most serious matter. No doubt thy flock continues this practice out of tradition rather than heresy, but it is incumbent upon thee to assist them in the proper worship of our Holy Father, the Master Builder. As thou art aware, the following morn, when to cloth is burned, is also the holy day of Saint Nathaniel. Oft overlooked, he was a pious man who did burn all the tools which were not perfect in the sight of God before building the great arch of Avaricum. It would be most meet that thou encourage thy parish to burn something in Saint Nathaniel's name on that day, rather than consorting with spirits. Thus I commit you to God's good protection. Ja lisää. October 4th. The builder hath granted us a great boon. Today the widow Madeline did bring me a gift she bought from a merchant who did just return from pilgrimage to Torino. The merchant claimed that the trinket was a shard from the handle of the true hammers, just as merchants sell to the pious but gullible souls in a dozen marketplaces in the city. The widow, bless her soul, did have a shine in her eye I have not seen since her husband did perish from the bloody flux, so I had not the heart to tell her, but accepted her gift without comment, and placed it next to the statue of St. Lucia in the front chamber. As I did pray quietly there, feeling the weight of all that had happened, and asking the Lord for a sign to reaffirm my faith, the statue did most suddenly begin to weep. I could not believe mine eyes. 'Twas if the Lord Builder were speaking directly to me through his servant Saint Lucia. October 21st. The weeping of Saint Lucia is the miracle I have sought. God had responded to my prayers in a way that I did not dare to hope, solving my crisis of faith and the poverty of my parish at once. For donations from wealthy visitors who would never set foot in this church, but for the statue swells our coffers as it hath not been in a generation. With the new donations we can begin construction of new works to honor the Master Builder. First repairs upon his house and those of his people, then new walls, gutters to keep the streets free of refuse. My heart soars to think of it. October 24th. His Eminence, the Archbishop, is coming here to witness the miracle for himself, and thus pronounce it so. With all the trials and plagues that this city has gone through these last years, such a thing could renew the faith and vigor of all our people. Ahaa, joku salarki.